Nyt on lauantai 22. päivää huhtikuuta ja matkalla Kilpisjärvelle. Ajomatkaa on semmonen reilu 700 kilometriä. Mennään Rovaniemen kautta ja vajaa 9 tuntia. 9 tuntia on näyttää tuo mapsia. Mutta eiköhän siellä sitten illalla olla. Sitten aamulla valmistaudutaan sinne tunturiin lähteä hiihtelemään. Ja tämä reissu on ajatus tullut tästä reissusta, niin viime syksynä käytiin siellä Haltilla syyskuussa ja sitten ajateltiin, että voisi sitä käydä vaikka hiihtelemässäkin siellä samalla seutuvilla. Mutta ensi viikko sitten näyttää, että miten onnistuttaa ja niin. Noin tunti sitten lähdettiin tuolta Saarijärven varastuvalta ja tunnin verran tässä tosiaan hiihetty. 3 kilometriä on matkaa taittunut. Sää on kyllä tosi upea. Jonkun verran pakkasta vajaa 10. Tämä on ollut tämmöistä pientä, tai sanotaan, että loivaa nousua nyt tämä 3 kilometriä, mutta niin eiköhän se tästä pikkuhiljaa etene. Tavoitteena on mennä tänä päivänä tuonne Kuornanjoelle yöksi ja tästä on vielä semmonen vajaa 6 kilometriä vielä matkaa. Nyt ollaan täällä Viittakurun päällä. Muutama kilometri vielä tuonne Tuvalle. Sitten se toisen päivän reissu on tehty. Tällä hetkellä täällä Kuornanjoella maisemat on aika komiat ja tosiaan toisen päivän retki on nyt niin kuin tauolla. Että se tässä nyt sitten ensi yö on tarkoitus olla ja sitten jatkaa aamulla taas tuonne Meekojärven suuntaan.
Tällä hetkellä täällä on muutamia jo yöpyjä tullut tänne sekä varaustuvalle että tuonne autiotuvan puolelle. No sitten täällä Kuonjarjoen vedenottamolla vedenhakureissu. Tästä nyt on muutamia satoja metriä tuonne tuvalle. Mutta tästä sitten juomavettä saa. Tää on täällä Kalottireitin varressa. Eli kesäreitti kulkee tästä hyvin läheltä tuosta vierestä. Ja niin tietysti kesällä täällä on paljon enemmän vettä, mutta niin hyvä, että on tämmönenkin, ei tarvitse sulatella lumesta vettä. No niin, täällä matkalla tosiaan niin Kuornanjoelta Meekolle 3. retkipäivä. Edelleen on tämä sää on kyllä tämmönen aurinkoinen. Pikkusen tuulee tuolta lähes etelästä. Pakkasta jotain vajaa 10. Keli kuitenkin on tosi hieno ja maisemat on oikein mukavat niin kuin silloin syksylläkin, että se mukavaa hiihellä täällä ja näyttää, että retki etenee jonkun verran nopeammin tämän päivän niin tuonne Meekolle, mutta eipä se mitään, siellä pystyy sitten tekemään vaikka pienen päiväretken vielä siinä lähialueella. Edessä on Meikon laakso ja Saivaara. Eli tästä on tämmönen loppulasku tuonne laaksoon.
päivä käytiin Meikolla ja nyt on sitten sää muuttunut vähän tämmöiseksi tuuliseksi ja sitten tosiaan niin luntakin tupruttaa, mutta onneksi tuuli on tuolta takaa, että ei ole ihan vasten. Tavoitteena on mennä sitten tuonne Konnarjoelle taas se yöksi, niin jospa se huomenna olisi sitten taas sääkin pikkusen parempi tosiaan, niin mutta täällä tunturissa on kaikki mahdollista sään puolesta. Siellä pari telttää näyttää olevan tuulessa ja tuiskussa. Uusi vedenottamokin näkyy olevan tuolla 200 metrin päässä. No niin, nyt on 27. päivä aamu. Vähän yli 9. Taitaa olla kello. Paljonko se nyt onkaan? No, joka tapauksessa niin, näkyvyys on aika huono, että 2-3 riittää tässä näkyy tässä luontoreitin vieressä. Yöllä on jonkun verran satanut lunta ja lämpötila on hyvin lähellä nollaa. Tuvan räystä tippuu vesiin. Alamäkkihän tuohan tuntuu, että suksi saattaisi luistaa vähän paremmin kuin eilettä esimerkiksi. Mutta nyt tosiaan niin matkalla Saarijärvelle, eli vajaa 10 kilometriä. Tästä kun pääsee tuonne näin päälle, niin Viittä Kuru on seuraavana, niin reitti pitäisi alkaa olemaan enemmänkin laskuvoitosta. Terve vaan!
No niin. Nyt on 5. retkipäivä menossa ja saavut tänne Saarijärven rantamaisemiin. Tämä paikka on sama mikä viime syyskuussa oli ja silloin tässä samalla paikalla istuskelin ja mietiskelin, että jos nyt sitten tämän kevään aikana niin kävisi täällä hiihtovaelluksella ja niinpä se on nyt sitten toteutumassa ja loppusuoralla vielä huominen päivä täältä Saarijärveltä sitten tuonne Kilpisjärvelle. Kelithän täällä on ollut tosi hienot. Silloin sunnuntaina kun lähdettiin, niin aurinko paistoi. Jonkun verran oli pakkasta. Samoin maanantaina sitten kun lähtö tapahtui täältä Saarijärveltä tuonne Kuornanjoelle, niin samalla lailla aurinko paistoi. Ja edelleen sitten tiistaina, kun hiihto tapahtui sinne Meekolaaksoon, niin edelleen aurinko paistoi. Silloin tiistaipäivä oli oikeastaan kaikista komein päivä. Ei tuulu juurikaan. Keli oli ihan loistava ja niin poispäin. Keskiviikkoaamuna sitten sieltä Meekolaaksosta kun lähdettiin, niin sää oli muuttunut kyllä kokonaan. Silloin satoi jonkun verran lunta, tuuli navakasti. Onneksi se tuuli tuli vähän niin kuin takapiistosti takapäin. Ja se pikkusen nyt avitti. Mutta se retki sieltä Meikolta taas sinne Kuornanjoelle, niin, niin oli kyllä tosi raskas, että välillä sitä mietti, että tuloako se tupa vastaan siellä ollenkaan. No tulihan se sitten, että pääsi sinne huilailemaan ja niin poispäin. No tämä aamu torstaina 27. päivä huhtikuuta niin taas oli harmaata ja tosiaan niin semmoista sumua, että näkyvyys oli tosi olematonta. Tuommoisia maamuotoja ja mitä ei oikeastaan pystynyt huomaamaan, että oliko siinä monttua vai laskiko se vai nousiko se. Ainoastaan niistä viitosta siinä huoltoreitin varressa huomasi, että mennäänkö reitti ylöspäin vai mennäänkö se alaspäin. Alkoikin se laskuosuus ja olisi sitä kestänyt semmoinen pari kilometriä noin suurin piirtein. Kelikin oli kohtuullinen. Ja sitten kun tänne Saarijärven rantamaisemiin tämä alkoi näkymään, niin niin pilkotteli jo aurinkokin. Nyt täällä paistaakin sitten aurinko. Kello on tällä hetkellä niin vähän yli 3. Joo, mutta hiihtovaellus ja tämä retki niin on ollut myöskin hyvin opettavainen. Täältä on saanut kyllä hyviä vinkkejä muilta kanssavaeltajilta, hiihtäjiltä ja niin poispäin. Ja sitten seuraavalle vaellukselle, jos ne tapahtuu tämmöisissä kohteissa, missä on huoltoreittejä vastaavia, mitä sitten vaelluksella mennään ja edetään, niin varusteiden määrää pystyy merkittävästi niin vähentämään, mikäli sitten on aikomus yöpyä tosiaan tuolla varaustuvissa tai sitten autiotuvissa. No, tällä tavalla
nyt tätä varustusta oli sen verran paljon, niin tuli tämäkin koettua ja kokeiltua. Hyvä oppi itselle. Monta hyvää vihjettä tuli myöskin noilta kanssavaeltajilta, että mitä kannattaa tehdä ja missä kannattaa tai on mielenkiintoista kulkea, jos täällä Käsivarren erämaa-alueella aikoo liikkua. Että nyt me voidaan katsoa sitten vähän, että miltä se näyttää tämä ympäristö sitten täällä Saarijärvellä. Monessa kohtaa tietysti täällä Saarijärvellä on nähtävissä, että siellä on tuommoista kivikkoa tuolla mäkien päällä ja niin poispäin, mutta jos varsinaisesti Saarijärvi tässä kohdassa, mistä tätä on nyt kuvannut, niin vesi on aika matalalla. Tuolla kauempana lähellä noita autiotupia ja varastupia, niin siellä näytti, että siellä olisi ollut kalastajia, mutta tässä lähialueella niin todennäköisesti vesi on niin matalalla, että ei edes kalastaa pysty.